Kiitos. Eli mä oon tosiaan Laura Lindholm tuolta bakteeriinfektioyksiköstä ja vastaan MRS- ja VR-kantojen tyypityksestä. Tässä esityksessä niin mä ensin kerron vähän taustaksi näistä vanhemmista tyypitysmenetelmistä, mitä meillä on ollut käytössä tähän asti. Ja sitten mä kerron itse tästä itse tekniikasta, koko genomisekvensoinnista, ja sitten mulla on ihan esimerkkiä jo tehdyistä epidemiaselvityksistä. Ja vielä ihan taustaksi lyhyt muutama tämmöinen kertaustia ihan näistä bakteereista, mitä nimenomaan kuuluu tähän mun alueeseen. Eli MRSA, metisilin resistentti Staphylococcus aureus, resistentti lähes kaikille beta-laktaamiantibiooteille. Ja se resistenssi johtuu siitä, että sillä on MECA tai MECC-geeni bakteerin kromosomissa. Ja tämä geeni saa aikaan sen, että sen bakteerin seinämässä on penisiliinia sitovan proteiinin muutos, eli beta-laktaamiantibiootit ei sitoudu siihen bakteerin soluseinään niin hyvin, eikä pysty hajottamaan sitä bakteerin soluseinää. Ja osa MRSA-kannosta on lisäksi moniresistenttejä. Tässä on FINRES-dataa Suomen Staphylococcus aureus MRSA-kannoista. Ja niin kuin tuosta nähdään, niin tilanne on kuitenkin meillä vielä aika hyvä, eli toi moniresistenssi on alle 5% selvästi. Tässä on vielä ihan tämmöinen kaavio muuntuneesta, tai siis tästä MRSA-bakteerista, mitä tuossa ensimmäisessä diassakin jo kerroin, eli tosiaan se MECA-geeni sijaitsee tuollaisessa siirtyvässä geneettisessä elementissä, jota kutsutaan SCC-MEC-kasetiksi, ja se MEC-geeni on siis siinä kasetissa ja se voi siirtyä bakteerikannasta toiseen. Eli siellä on myöskin muita semmoisia tekijöitä, jotka saa aikaan sen, että tai mahdollistaa sen kasetin siirtymisen kannasta toiseen. Ja tämän kasetin tyypitystä on joskus aikaisemmin käytetty myöskin niin kuin yhtenä tämmöisen kantojen tyypitysmenetelmänä. Puhutaan SCC-MEC-tyypityksestä. Eli nämä kasetit, mitkä sisältää sen MECA-geenin, ja sitten siellä on niitä sen siirtoon tarvittavia geenejä, eli semmoisia rekombinaasientsyymejä, niin tavallaan niitä tyypittämällä näitä rekombinaasigeenejä sekä sitten sitä MECA-geenikompleksia, niin voidaan saada tämmöisiä SCC-MEC-tyyppejä, ja se on ollut semmoinen vanhempi tyypitysmenetelmä joskus aikaisemmin. Eli näitä tämmöisiä erilaisia rekombinaasigeeni kompleksi sekä MEC-geenikompleksi yhdistelmiä on tällä hetkellä yhteensä 11, eli 11 erilaista SCC-MEC-tyyppiä. Toi tyyppi 11 on viimeisin, mikä on nyt nimetty, ja se oli nimenomaan vuonna siinä 2011, kun löydettiin tämä MEC-C-geeni, tämmöinen vielä erilainen resistenssin tai muuntunut MEC-geeni. Ja sitten hieman vielä, millä tavalla MRSA-seurantaa on järjestetty Suomessa vuodesta 1995 vuoteen 2014. Eli tuossa jo aikaisemmissakin esityksissä on tullut esille, niin vuodesta 1995 niin TTR on ilmoitettu kaikki uudet MRSA-tapaukset Suomessa. Ja myöskin kaikki MRSA-kannat, niin ne on talletettu kansalliseen mikrobikantakokoelmaan, eli vuodesta 1995 lähtien. Ja sitten meillä MRSA-referenssilaboratoriossa niin vuodesta 1992 vuoteen 2005 niin tehtiin tämä MECA-geenivarmistus. Ja sen jälkeen vuodesta 2005 eteenpäin niin MECA-varmistus on tehty kliinisissä laboratorioissa. Ja molekylaarista tyypitystä on tehty siitä vuodesta 1992 alkaen. Ja oli näitä vanhempia menetelmiä. Ja vuodesta 2009 pääasiallisen tyypitysmenetelmä on ollut sitten SPA-tyypitys, josta kerron hieman tarkemmin vielä. Ja nykyisinkin niin meidän kaikki MRSA-kannat, niin niille tehdään tuo SPA-tyypitys. Ja tosiaan aikaisemmin näitä lisätyypityksiä, molekylaarisia lisätyypityksiä, niin oli sitten esimerkiksi MLST-tyypitys, PVL-geenimääritys, MECC-varmistus, toi äsken mainitsemani SCC-tyypitys ja sitten epidemiaselvityksissä PFGE. Sitten vuodesta 2015 eteenpäin
seuranta tapahtunut niin, että edelleenkin kaikkien uusien MRSA-tapausten kannat lähetetään THL:n kantakokoelmaan. Ja sitten ollaan pyydetty, että verestä sekä likvorista eristetyt MRSA-kannat lähetetään aina THL:n kantakokoelmaan riippumatta siitä, vaikka potilaalla olisi aikaisemmin ollut esimerkiksi märkäkanta. Ja tosiaan kaikille kannoille tehdään se SPA-tyypitys. Ja sitten koko genomisekvensointi tehdään veri- ja likvorkannoille ja sitten sitä käytetään epidemiaselvitystyökaluna. Ja sitten voi olla jotain tietynlaisia erityiskysymyksen asetteluita, esimerkiksi virulenssitekijöitä ja niin edelleen. Tuolla alhaalla on tuo tuommoinen web-osoite. Tuossa äsken Emmi demonstroi tuota Siro-ohjelmaa, niin se löytyy ihan sieltä samasta paikasta, eli thl.fi ja infektiotaudit, sieltä laboratoriotoiminta ja laboratoriotutkimukset, ja sieltä voidaan sitten valita MRSA, VRE, mikä tahansa bakteeria löytyy. Löytyy ne tällä hetkellä käytössä olevat laboratoriotutkimukset, mitä tehdään. Sitten tuossa voin ottaa vielä tuo aikaisempi dia. Eli meillä on myöskin tämmöinen mikrodiluutiomenetelmä herkkyysmääritysmenetelmällä pystyssä, eli liemilaimennusmenetelmä. Mikrodiluutiomenetelmä on referenssimenetelmä kiekkoherkkyysmäärityksille, mitä tehdään kliinisissä laboratorioissa. Eli me tehdään tällainen referenssiherkkyysmääritys veri- ja likvorkannoille. Sekä sitten, jos kliinisessä laboratoriossa tulee epäily, että olisi tämmöinen glykopeptidiherkkyydeltään alentunut kanta. MRS-kantan on erittäin harvinaisia, niitä ei ole maailmassakaan löytynyt kuin ihan muutamia. Mutta siihen kiekkoherkkyysmääritelmä ei ole niin luotettava, niin sitten me voidaan tehdä tämmöinen liemilaimennusmenetelmä varmistuksena. Ja tässä on sama kuva, minkä sekä Jari että Emmi tuossa jo näyttikin vähän, oli viivakuviona ja mulla on tässä tämmöinen palkkikuvio, eli siinä näkyy nämä Suomen MRSA-löydökset ja siellä näkyy just tuo 2016 vuoden palkki, joka on tuossa nyt on huomattavasti korkeampi kuin aikaisempina vuosina, mutta sitten tuolla on prosenttiosuus MRSA-veriviljelylöydöksissä ja se on pysynyt kuitenkin kohtalaisen niin kuin samalla tasolla koko ajan, se on 2,2% oli 2016 vuonna MRSA:n osuus. Sitten mennään niihin tyypitysmenetelmiin. Eli SPA-tyypitys, joka siis on edelleenkin meillä päätyypitysmenetelmä, joka tehdään kaikille MRSA-kannoille. Eli se on semmoinen, meillähän on 1700 MRSA-kantaa oli viime vuonna, niin täytyy olla joku semmoinen hieman nopeampi menetelmä, mikä tehdään kaikille, ja se on nyt tämä SPA-tyypitys, jota käytetään siis Euroopan laajuisesti ja maailmanlaajuisesti. Eli se on sellainen menetelmä, joka on sitten vertailtavissa eri laboratorioiden ja maiden välillä. Eli SPA-tyypitys on proteiini A, Staphylococcus aureus proteiini A. Eli se on sen Staphylococcus aureuksen pinnalla oleva pintaproteiini, joka normaalisti se sitoutuu noihin vasta-aineiden IgG-konstanttiin osaan. Niin siis SPA-tyypitys perustuu siihen, että siitä proteiini A:sta sekvensoidaan semmoista tiettyä aluetta, joka on hyvin semmoinen vaihteleva. Ja siinä on paljon semmoisia erilaisia toistojaksoja. Eli siellä on tuommoisia toistojaksoja, tiettyjä sekvensin pätkiä. Eli siellä voi näiden toistojaksojen määrä vaihtelee ja sitten sen toistojakson sekvenssi on aina omanlaisia. Eli tuossa on noin R26 ja niin edelleen, niin se tarkoittaa repeat, eli toistojakso. Ja sitä aluetta sitten sekvensoidaan ja siitä saadaan näiden toistojaksojen määrän ja järjestyksen perusteella saadaan tietynlainen SPA-tyyppi. Ja tuossa on esimerkkinä nyt SPA-067 ja tämän SPA-067 toistojakso. Tuommoinen tietynlainen numerosarja tuossa alhaalla. Sitten aikaisemmin meillä oli myöskin ihan perinteinen MLST-tyypitys käytössä. Ja
sen periaate on se, että otetaan se koko bakteerin genomi ja sieltä valitaan NS-sopivat geenit edustamaan sitä bakteeria. Ne on sellaisia geenejä, mitkä löytyy kaikilta sen lajin bakteereilta. Ne on semmoisia hyvin, niin kuin puhutaan housekeeping-geeneistä, eli se ei, bakteeri ei tule toimeen ilman niitä geenejä. Ja esimerkiksi aureuksella niin ne on noi tietyt geenit, mitä tuossa on lueteltuna, 7 eri geeniä. Ja E. colilla sitten on vastaavasti omat tietyt geenit, mitkä on valittu tähän tyypitykseen. Ja sitten nämä 7 eri geeniä sekvensoidaan. Ja niistä vähän vastaavalla tavalla kuin tuossa SPA-tyypityksessä, niin aina se, kun se on sekvensoitu se tietty geeni, niin se riippuen siitä, mikä alleli se on, niin se saa tietynlaisen luvun ja taas tulee semmoinen tietynlainen numerosarja ja sitten tulee sen kannan sekvenssityyppi. Eli puhutaan, että joku kanta on jotain MLST-sekvenssityyppi, esimerkiksi MLST-sekvenssityyppi 5 tai näin, joku numero. Ja sitten näitä, tosiaan niitä geenisekvenssejä, niitä verrataan siis tietokantoihin, ihan kansainväliseen tietokantaan, ja siitä pystytään sitten vertailemaan kantoja keskenään. Tässä on vielä niin kuin visuaalisesti sama asia. Eli jos ajatellaan, tuossa on koko Staphylococcus aureuksen genomi ympyränä, niin sitten sieltä on noin tietyt 7 geeniä, jotka sekvensoidaan, ja sitten tuossa on sekvenssityyppi 125 noista eri geeneistä. Jokainen geeni saa oman numeronsa, että tulee sellainen numerosarja, ja sitten tietokantoihin vertailemalla niin saadaan sitten, että sen sekvenssityyppi on 125 esimerkiksi. Sitten voidaan myöskin joskus aikaisemmin ja voidaan käyttää nykyisinkin, voidaan myöskin ihan näitä SPA-repiittejä, näitä toistojaksoja vertailemalla, kuinka samankaltaisia tietyn SPA-tyypin tämä toistojakso on, niin voidaan ottaa sellainen tavallaan tilannekuva kannoista, joita sillä hetkellä on liikkeellä. Eli mitä enemmän siellä tavallaan tuossa toistojaksossa tapahtuu noita muutoksia, että yksi tuommoinen toistojakso muuttuu toiseksi tai häviää tai tulee niin kuin tuplaantuu, niin aina tulee erilainen toi toistojakso. Pötkö, niin kuin tuossa näkyy, että noiden toistojaksojen toi alkuosa on aina samanlainen ja sitten punaisella on merkittynä, että siellä on tuota vaihtelua. Ja aina mitä lähempänä se toistojakso on sitä toista, niin sitten sitä niin kuin lähempänä toisiaan ne kannat ovat. Ja sitten ihan tuohon vuoteen 2015 asti niin me käytettiin pulssikenttäelektroforeesia epidemiaselvityksissä, kuten monessa muussakin paikassa. Se on ollut semmoinen kultainen standardi. Eli siinä tosiaan se koko bakteerin genomi pilkotaan semmoisilla entsyymeillä palasiksi. Ja sitten ihan sähkövirran avulla geelissä tavallaan niitä DNA-pätkiä sitten ajetaan sähkövirran avulla, jolloin ne saadaan eroamaan toisistaan ja saadaan tuommoinen viivakuvio. Niin sitten näitä viivakuvioita voidaan verrata toisiinsa ja nähdään, kuinka samankaltaisia ne tietyt kannat on. Pulssikenttäelektroforeesi, niin siinä on hyvin monta erilaista työvaihetta ja se on aika työläs ja pitkäkestoinen menetelmä. Ja myöskin se tulkinta on sen tehty tietokoneavusteisesti, mutta sillä saadaan tarkempi kuva kuin SPA-tyypityksellä, mutta kohta näytän tuota koko genomisekvensointia, niin nähdään, että meillä on nyt huomattavasti tarkentunut vielä meidän epidemiaselvitykset. Joo, mä oon laittanutkin tuohon otsikoksi tämmöisen alaotsikon, että entistä tarkempi työkalu tartunnan jäljitykseen. Hieman vielä käsitteitä, kun aina näkyy tämmöisiä erilaisia lyhenteitä. Puhutaan NGS:stä ja VGS:stä, niin eli NGS on Next Generation Sequencing, eli se on, siinä puhutaan kaikista uuden sukupolven sekvensointitekniikoista, eli erilaiset kaikki menetelmät, joilla voidaan tehdä koko genomisekvensointia. Eli VGS on se Whole Genome Sequencing, eli koko genomisekvensointi. Tässä on kaavakuvamaisesti tämä tämmöinen niin kuin prosessikaavio, miten tämä koko genomisekvensointi tapahtuu. Eli lähdetään ihan bakteerikannasta.
Siitä eristetään DNA ja sitten siitä DNAsta tehdään kirjasto, eli se pilkotaan se DNA pieniksi palasiksi, sattumanvaraisiksi pieniksi palasiksi. Ja sitten ne pienet sekvenssipalaset, ne sekvensoidaan. Ja sitten ne pienet pilkotut sekvensoidut sekvenssin palasit, niin sitten ne kootaan. Eli meillä on joku jo ennalta sekvensoitu koko genomi, johon vertaamalla ne pikkupalaset saadaan niin kuin liitettyä tavallaan oikeaan järjestykseen ja saadaan koottua se tutkittava sekvenssi. Tai sitten voidaan tehdä de novo-sekvenssiä, mikä on hitaampaa, jolloin tavallaan niin kuin rakennetaan se alusta asti se sekvenssi. Ja sitten tästä koko genomisekvenssistä niin me pystytään saamaan näitä vanhoja tyypitystuloksia. Me pystytään saamaan se VGS-tulos sieltä, koska ne 7 geeniä löytyy sieltä kyllä. Me saadaan SPA-tyyppi sieltä. Sitten me saadaan tuolla toi CGMLST, eli sanotaan core-genomi-MLST. Palataan siihen vielä tarkemmin kohta. Mutta se on siis käytännössä lähestulkoon se koko bakteerin genomi. Ja siitä saadaan, miten voidaan käyttää sitä sitten siinä epidemiaselvityksessä. Me saadaan sieltä mahdollisesti mikrobilääkeresistenssi, me saadaan sieltä resistenssigeenit esimerkiksi. Ja mahdollisesti myöskin sitten niin kuin antigeeni- ja serotyyppejä, eli me voidaan niin kuin tavallaan, esimerkiksi jotain pneumokokkia on aikaisemmin tyypitetty serotyypityksellä, niin me voidaan tavallaan sitä sekvenssistä saada se sama tulos. Tässä on ihan hieman kuvia, että miltä se sitten ihan käytännössä näyttää siellä laboratoriossa. Tämmöinen sekvensaattori, niin tämmöinen ihan pöydälle mahtuva laite. Ja siinä on tommoinen, tällainen kasetti, mikä laitetaan tänne koneen sisälle. Ja tuossa on tämmöinen pieni lasi, tai tämmöinen siru, chippi. Ja tavallaan se koko kaikki sekvensointi tapahtuu tuossa pienellä lasilla. Eli tuo hyvin pieni, niin kuin voitte tuosta, että se ihan tämmöinen muutaman sentin kokoinen lasilevy, missä kaikki, koko sekvensointi tapahtuu. Tässä on sitten, no meillä on erilaisia sekvensointikasetteja, eli on, meillä on käytössä kaksi erilaista, eli toisesta saa niin kuin, tavallaan kun se DNA pilkotaan ja saadaan hieman niin kuin ne pätkät, mitä sekvensoidaan, niin ne voi olla vähän pidempiä tai lyhyempiä. Ja tässä on hieman sitä, niin kuin, että kuinka paljon saadaan sekvensoitua. Eli puhutaan täysin lähes käsittämättömistä niin kuin määristä. Eli tuolla lyhyemmällä kitillä saadaan 130 tai yli miljoona riidiä. Ne riidit on niitä sellaisia lyhyitä sekvenssipätkiä. Niin yhdessä ajossa 139 miljoonaa emästä per ajo. Ja sitten tuolla pidemmällä kasetilla niin 390 miljoonaa emästä voidaan sekvensoida. Ja tässä on vielä on helpompi vielä niin kuin visuaalisesti ymmärtää, millä tavalla se sekvenssin yhdistely tapahtuu. Eli se DNA on pilkottu palasiksi, sitten niitä lyhyitä pätkiä sekvensoidaan. Ja sitten tuolla alhaalla on mustalla se semmoinen jo ennalta tunnettu referenssigenomi. Ja sitten tuossa noin pienet mustat pätkät on niitä sekvensoituja pätkiä. Ja ne sitten tietokone tekee tavallaan sen, tietokoneavusteisesti saadaan se, että nämä pienet pätkät sijoitetaan tavallaan siihen referenssigenomiin. Ja aina niin kuin tietty alue siitä tutkittavasta genomista on aina sekvensoitu mahdollisimman monta kertaa, että vaikka 100 kertaa joku tietty pätkä siitä tutkittavasta kannasta on sekvensoitu. Ja silloin me saadaan sitten, että puhutaan tämmöisestä draft-genomista, eli se ei ole ihan, niin kuin, että ihan joka ainoa emäs olisi sekvensoitu, mutta lähestulkoon, ja se riittää vallan mainiosti meidän epidemiaselvityksiin. Eli draft-genomi, se on eri asia kuin koko genomi. Eli siellä on tuollaisia pieniä alueita saattaa aina puuttua. Ja sitten siinä sekvensoinnissa syntyy myöskin sekvenssejä, joita ei saada yhdisteltyä siihen referenssigenomiin välttämättä ollenkaan. Ne voi sisältää tärkeää informaatiota, toisaalta ne voi olla ihan
kontaminoivaa DNAta. Taikka sitten ne gram-miinusbakteereilla, niin ne voi esimerkiksi olla plasmideita. Ja tässä vielä sitten hieman siitä tarkkuudesta. Mä sanoin, että palataan tähän koregenomi MLST:hen vielä. Eli tuossa oikealla on se kaavakuva siitä perinteisestä MLST-tyypityksestä. Eli siinä sekvensoidaan 7 eri geeniä siitä bakteerin genomista. Kun sitten nykyisin, kun me tehdään tämä meidän koregenomi MLST-analyysi, niin meillä on esimerkiksi aureuksen kohdalla, niin meillä on 1823 kohdegeeniä koregenomissa, jotka sekvensoidaan, eli huomattavasti tarkempi. Voi tuosta tavallaan ymmärtää visuaalisestikin, että saadaan huomattavasti tarkempi tulos. Ja tosiaan, mitä siitä sitten saadaan irti? Eli tietenkin lajitunnistus saadaan siitä koko genomista, on mahdollista saada. Sitten MRSA:n kohdalla me voidaan saada sieltä SPA-tyyppi esimerkiksi. Sitten antibioottiresistenssiprofiili, erilaisia noita resistenssigeenejä tai mutaatioita voidaan katsoa. Ja sitten esimerkiksi erilaisia toksiinigeenejä. Tässä on oikeastaan vastaava asia kuin edellisellä dialla, nyt vain sanallisesti. Eli koko genomin informaatio saadaan käyttöön, kun tehdään tämä koko genomisekvensointi ja koregenomianalyysi. Eli se perinteinen MLST, ne 7 geeniä, niin hyödynnetään noin 3000 emäksen sisältämä informaatio, mutta nyt sitten lähes 2,9 miljoonaa, eli lähes koko sen genomin informaatio saadaan käyttöön. Tässä on tavallaan kaavio, miten bakteerien tyypittäminen, epidemiologinen seuranta ja ryvästymien havaitseminen tavallaan aikaisemmin, miten se tapahtui. Eli aina tietenkin ne potilastiedot on tärkeät. Sitten meillä oli näitä monia erilaisia seurantamenetelmiä eri bakteereilla omansa. Eli joka bakteerilajilla on aina vähän ollut omanlaisensa nämä seurantamenetelmät. MLST on eri bakteerilajeille on aina omat niin kuin skeemansa, mutta se on aina niin kuin tavallaan, ei voi samaa käyttää eri bakteerilajeille. SPA-tyypitys aurauksella, M-tyypitys streptokokeilla, spolikotyypitys mykobakteereilla, eri tyypitysmenetelmät eri bakteereilla. Sitten meillä on ollut herkkyysmääritykset, niitä on tehdään eri menetelmillä, kiekkotesteillä, E-testillä, liemilaimennos, maljalaimennos. Ja sitten epidemiaselvityksissä meillä on ollut tämä pulssikenttä elektroforeesi, joka on varsin työläs menetelmä. Eli tosiaan kaikista tästä seurantatiedosta, niin sitten ollaan tehty noita epidemiaselvityksiä ja sitten tavallaan sitä kautta myöskin havaittu niitä epidemioita ja sitten selvitetty niitä. Mutta nyt tällä hetkellä niin edelleenkin potilastiedot on tietenkin siellä pohjalla tärkeät, mutta nyt tavallaan se on, niin kuin me voidaan tehdä samalla tekniikalla eri bakteereille, eli sama tekniikka käy eri bakteereille. Riippumatta bakteerilajista, niin voidaan käyttää samaa tekniikkaa. Tässä on mitä tällä hetkellä THL:ssä, niin miten bakteerien tyypittäminen ja seuranta ja ryvästymien havaitseminen tapahtuu, niin MRSA:n VR:n kohdalla. MRSA on todellakin niin se perusseurantamenetelmä on edelleen se SPA-tyypitys, koska niitä kantoja on niin paljon. Sitten näillä karvapennemaasiresistenteillä kannoilla sekä VR:llä, niin niitä on sen verran vähemmän, niin käytetään myöskin siihen seurantaan genomisekvensointia. Ja epidemiaselvityksissä sitten työkaluna on tämä genomisekvensointi. Ja sitten esimerkkejä. Nämä on siis ihan aitoja tässä muutamilta viime vuosilta epidemiaselvityksiä.
Ja nämä nyt kaikki esimerkit on oikeastaan MRSA-bakteerilta, koska se on se, minkä kanssa työskentelen itse. Eli tässä on nyt yksi tämmöinen osastoepidemia. Siellä on nyt tänne mä oon laittanut kertaa kaksi. Eli näissä dioissa nyt niin normaalisti mulla on aina sille, että mulla on ne kantanumerot siellä, niin aina tuommoisessa yhdessä pallossa voi olla, jos se kanta on täysin identtinen, niin siinä voi olla useita kantoja tuossa yhdessä pallossa. Niin tässä nyt oli semmoinen tilanne, että noissa kahdessa pallossa niin oli tavallaan kaksi kantaa täysin identtisiä. Eli sieltä löytyi tuommoinen viiden kannan ryhästymä, missä oli siis sekvenssi oli täysin identtinen, oli niin kuin kaksi tämmöistä paria, ja sitten niissä oli yhden geenin ero niistä 1822, eli ne on silloin aivan se sama kanta. Siinä on SPA-tyyppi 127 oli tuolla se aiheuttaja. Sitten sieltä löytyi muutama muukin kanta, ja ne osoittautui, että ne oli SPA-tyypiltään erilaisia, oli 002 ja sitten 172, ja ne olikin hyvin kaukana myöskin sitten tässä koregenomianalyysissä, eli 1500 geeniä, 1700 geeniä erosivat, ja oli hyvin erilaisia. Eli tämä oli hyvin tämmöinen selkeä tapaus. Sitten itse asiassa tämä sama epidemia tai tämä tilanne jatkui ja tuli uusi MRSA-tapaus ja sitten katsottiin mikä se on. Ja no se oli taas eri spa-tyyppiäkin, mutta se erosi 281 yhden geenin suhteen, eli oli selvästi erilainen. Sitten meillä oli tällainen ryvästymä yhdessä sairaalassa. Siellä oli SPA-008 ja sitten SPA-002 tyyppiä löytyi enimmäkseen. Ja sitten kun niille tehtiin koko genomisekvensointia, niin huomattiin, että se 008 jakaantui vielä kahteen erilaiseen niin kuin tämmöiseen ryppääseen. Ja siellä oli tämmöinen PVL-negatiivinen rypäs, mitkä oli hyvin lähellä ne kaikki kannat toisiaan. Että niissä oli ihan yhdestä kolmeen geenin välillä eroa ja se oli siis selvä rypäs. Ja tämä PVL-negatiivinen ryvästymä erosi sitten tästä PVL-positiivisesta ryppäästä 250 geenin suhteen. Ja sitten mikä oli just jännittävää, niin siinä pienemmässä ryppäässä, niin se oli siis 008 spa-tyyppiä, sitten sieltä löytyi myöskin 1024 spa-tyyppiä oleva kanta. Mutta sitten mä otin tuohon noin toistojaksot siitä noista 008 ja 024, niin kuten mä siellä näytin, oli se Burp-analyysi siinä yhdellä dialla, niin siinä kun verrataan näitä toistojaksoja, niin huomataan, että siinä on toi yksi toistojakso on ikään kuin tipahtanut pois, niin silloin siitä tulee SPA-024. Ja sitten tuossa koko genomisekvensoinnissa, niin siellä on itse asiassa vain yhden geenin ero tuohon toiseen 008 kantaan. Eli se on se sama kanta kyllä, mikä siinä on. Ja sitten siellä oli vielä yksi ihan yksittäinen erillinen SPA-032 kanta, joka erosi siis aivan täysin näistä. Ja 002 ryvästymässä, niin siellä oli myöskin ihan yhdestä kahteen geenin välillä eroa näissä kannoissa, eli se oli kanssa hyvin selvä ryväs. Sitten meillä oli yksi tällainen kanssa, en muista, tuliko tämä hoitokoti tai joku tämmöinen osasto, mutta siellä oli tätä spa-tyyppiä 172, joka on meidän yleisin spa-tyyppi edelleenkin Suomessa. Ja siellä oli 2-4 geenivälien eroa, että se oli hyvin tämmöinen selkeä ryväs. No, siis tämä 172, niin tämä on tosiaan kaikista yleisin spa-tyyppi, mitä Suomessa on. Että sitä on paljon. Niin sitten katsottiin tätä vähän näin, että samana vuonna eri paikkakunnalla oli kanssa tätä samaa spa-tyyppiä vanhainkodissa. Niin, että miten nämä sitten vertaantuu toisiinsa. Ja niin kuin tuosta voidaan huomata, niin nämä, vaikka ne on täsmälleen samaa spa-tyyppiä, MLST-tyyppiä 375, PVL-negatiivisia, niin nämä selvästi oli erilliset ryvästymät. Siis nehän oli eri paikkakunnillakin, mutta että tällä me saadaan niin kuin selvästi, että ne oli paikallisia rypäitä. Eli ne oli omat ryppäänsä eri paikoissa. Sitten mulla on tässä tämmöinen SPA-067 epidemia, eli kaikki nämä pallot, mitä tässä kuvassa nyt on, niin kaikki on siis SPA-tyyppiä 067. Kaikki on
MLST-tyyppiä ST125. Eli jos me niitä aikaisempia meidän tyypitysmenetelmiä katsotaan, niin ne olisi ikään kuin ollut samaa tyyppiä. Mutta nyt kun me ollaan tehtiin tämä koko genomisekvensointi, niin tässä nyt vertailussa oli mukana 1738 geeniä, niin saatiin eroon selvästi, että siellä on selvästi oli tämmöinen klusteri A, mihin kuuluu lähes 20 kantaa. Eli ne oli omanlaisiaan. Eli tässä kuvassa nyt, niin jos hieman voi havaita, että tässä on vähän suuremmat nämä pari palloa, niin se tarkoittaa sitä, että siinä oli niin kuin ihan täysin identtisiä kantoja vielä lisäksi. Ja sitten sieltä löytyi vielä tämmöinen, voisi ehkä sanoa vielä toinen klusteri, mikä oli hieman erilainen, mutta oli keskenään samanlaisia. Mutta siis sama SPA-tyyppi, sama MLST-tyyppi, niin saatiin vielä eroamaan näin hyvin. Eli huomattavasti saatiin nyt tarkempi analyysi tästä. Eli aikaisemmin tämä olisi mennyt kaikki niin kuin ikään kuin samaan. Ja sitten vielä kun katsottiin näitä resistenssigeenejä näistä klusterista A ja B, niin sen koko genomisekvenssin mukaan sekä sitten ihan fenotyyppisesti, niin se tosiaan ne erosivat toisistaan. Ja sitten vielä ihan esimerkinomaisesti, että minkälainen esimerkiksi voisi olla tämmöinen virulenssiprofiili, mitä saadaan sieltä genomista eristettyä, eli MRSA:n kohdalla just näitä erilaisia toksiineja. Ja sitten myöskin ihan tavallaan niin kuin jälkikäteen voidaan niin kuin huomata rypäitä. Eli tässä on nyt, itse asiassa tässä on kaikki VRE-tapaukset viime vuodelta. Ja ihan visuaalisestikin sen pystyy niin kuin huomaamaan, ja sieltä ihan muutamia pieniä ryppäitä huomattiinkin vasta sitten jälkikäteen, kun tavallaan saadaan tämmöinen kerralla katsottua koko tilanne, niin että täällähän on täysin identtiset kannat. Yhteenveto, eli VGS tulee tai on jo merkittävästi muuttanut mikrobilääkeresistenssin seurantaa. Saadaan sitä seurantatietoa, nämä rypäiden havaitseminen ja epidemiselvitykset on tarkentunut huomattavasti. Me saadaan sieltä resistenssigeeniprofiilit, mahdollisesti virulenssitietoa, leviämiskykyä, patogeenisuutta. Tämä on kaikki semmoista, mitä vielä tämä herkkyysmääritykset ja tämä virulenssidata, niin vielä semmoista, mikä tulee vielä tarkentumaan tässä, kun vielä tutkitaan. Siinä kaikki. Kiitos. Kiitos Laura. Kysymyksiä Lauralle. Me pikkasen varmaan tuosta lounaasta, että ennenkin pitää oman esityksensä ennen lounasta, mutta joo, kyllä mä nyt tosiaan vielä antaisin aikaa muutamalle kysymykselle. Ole hyvä. Tuomas Aro, erikoistuva lääkäri Meilahdesta. Kiitos esityksestä. Kuinka hyvin tuon SPA-tyypityksen avulla pystytään niin kun maantieteellisesti kattoon, niin kuin, tai onko tämmöistä maailmanlaajuista tai Euroopan tietoa, että miten, siis mistä eri kannat on sitten tullut? Tietty SPA-tyyppi on aina samanlainen, siis sehän on niin kuin se perusta, eli ei pysty silleen maantieteellisesti, mutta siis täysin vertailukelpoisia siis maailmanlaajuisesti, Euroopan laajuisesti. Onko näissä esiintyvyyksissä sille eroja, että pystyisi tavallaan todennäköisesti on, kyllä, sanoa? Että on. Esimerkiksi tämä 172, mikä on Suomen yleisin SPA-tyyppi, niin sitä ei juurikaan ole niin kuin Pohjoismaissa tai Euroopassa muuten. Et se on meille aika semmoinen niin kuin omanlaisensa. Et pystyy kyllä katsomaan, että tietyt SPA-tyypit on semmoisia, mitä on ihan ympäriinsä eri puolilla, ja sitten tiettyjä SPA-tyyppejä, mitkä on jollekin tietylle maalle tai alueelle tyypillisiä. Onko muita kysymyksiä? Entäs sitten tosiaan, kun sä tosiaan viittasit tähän maiden välisiin vertailuun tai tämmöisen pitkän aikavälin vertailuun, niin sitten jos sä mietit näitä tyypitysmenetelmiä, niin mikä sopii mihinkin? Se me varmaan kaikki tuosta ymmärrettiin periaatteessa, että tämä VGS on kaikista tarkin ja SPA-tyyppejäkin pystytään tosiaan, niin kuin sanottu, niin sillä vielä tarkemmin katsomaan tosiaan, niin kuin sanottu. Joo, no siis tämä MLST-tyypyshän on ollut tässä jo vuosikausia, että se on se, mitä maailmanlaajuisesti voi käyttää, ja sitten myöskin SPA-tyypitys, kyllä. Että ne kaksi, kyllä. Ne kaksi, jos maiden välillä niin kuin vertaillaan. Onko mitään käsitystä, että jos ajatellaan näitä Suomessa tavallisia kantoja, että mistä ne voisi olla peräisin?
onko meillä jotain ihan semmoisia täysin omia tai voidaanko sanoa sitten joistain, että, joo, että no, ne on samoja kuin jossain Etelä-Euroopan maissa tai vastaavaa? Joo, no nyt kun mainitsit tuon Etelä-Euroopan tuossa ehkä vinkkinä, eli just tämä SPA 067, mikä oli meidän yleisin tuossa muutama vuosi sitten, mitä on aiheuttanut meillä aika muista moisia epidemioita, niin sehän on alun alkaen, just puhutaan, että se on Espanjan klooni, eli todennäköisesti on Espanjasta lähtöisin. Ja tosiaan, niin, no se on nyt esimerkkinä näin. No niin, jos me joo, mennään nyt sitten aika rientää, eli nyt siirrytään sitten torjuntatyöhön ja